No niin, nyt ollaan menossa tutustumaan Isovihan aikaiseen paikkaan, jonka nimi on Kylmä helvetti. Raamattu puhuu kyllä helvetistä tulisena paikkana, mutta tämän paikan nimi on Kylmä helvetti. Ja tämä löytyy Vähästäkyröstä, kun lähtee Vähäkyrön kirkolta ajamaan joen itäpuolta kohti Mullolaa noin kilometrin. Niin siinä on tämmöinen ruskea viitta, jossa lukee Kylmä helvetti 4,8 kilometriä. Ajetaan hiekkatietä tähän kohtaan ja tässä on tämmöinen pieni parkkipaikka, mihinkä voi auton jättää. Tästä on noin 400 metriä sitten siihen luolaan, mitä menemme nyt katsomaan. Ja tässä on sitten tämä, tästä metsäautotieltä kun lähtee tuolta, niin tämä varsinainen polku, jota mennään sitten noin 100 metriä. 100 metriä sitten kohti tuota luolaa. Tästä tulee sellainen mukava kävely, jos tuolta parkkipaikalta lähtee tuommoinen yhteensä noin kilometri tuota metsäautotietä 300-400 metriä. Ja sitten tätä polkua noin 100 metriä. Tää on täällä kaukana sivistyksestä. Joku ihminen silloin 1700-luvulla löysi tämän paikan ja tää on hyvä piilopaikka ollut noina kirottuina vuosina, mitä on ollut Isovihan aikana 1714. 1721 oli se Isoviha ja sen jälkeen oli sitten vielä niin sanottu Pikkuviha, kun venäläiset kasakat täällä ryöstelivät, terrorisoivat, polttivat taloja ja raiskasivat naiset. Ja se oli pelottavaa aikaa. Ja ihmiset pakenivat, porvarit ja papit tuonne Ruotsin puolelle ja talonpojat ja köyhät sitten metsämajoihin ja täällä Vähässäkyrössä tänne luolaan pakeni ihmisiä. Tää on kyllä niin hyvin piilossa tässä, että ei tätä kyllä huomaa tätä luolaa kovinkaan helposti. Se on tossa noin, tuo suuaukko hyvinkin pieni tosiaan, mutta siellä se on ja käydäänpä katsoos millainen luola sieltä löytyy. Tää on vähän pimeetä, että mä laitan ton lampun päälle, niin ehkä vähän paremmin näkyy. Täällä on tämmönen luola, että ei tänne nyt hirveän montaa henkeä kerralla mahdu, että sanoisinko 50, maks 10 henkeä tänne mahtuu. Täällä ne on värjätellyt ja piilotellut ihmiset ja kylmä varmasti on ollut, kun näin kesälläkin tuolla on hyvin viileä, niin voi kuvitella millaista täällä on ollut talvellakin, koska tuo Napuen taistelu käytiin tuolla Isossakyrössä joen varressa Lauroisalan kylän rantamailla 1714 ja Armfeltin joukot, Ruotsi-Suomen joukot hävisi ylivoimaiselle viholliselle. Vihollista oli noin 10-11 000 miestä ja Ruotsin Karoliinia ja nostoväkenä talonpoikia suomalaisia oli vain noin 4500. Lisäksi Venäjällä oli ratsumiehiä paljon enemmän ja ne olivat hyvin tehokkaita ratsujoukot sodankäynnissä. Ja kun Armfeltti joukkoinen hävisi 1714 helmikuussa tuolla Isossakyrössä, niin sen jälkeen ruhtinas Galitzin antoi luvan tai käskyn
tuhota tämä Pohjanmaan alue poltetun maan taktiikalla, että ruotsalaiset ja Ruotsi-Suomi joukot ei voisi täällä majailla ja vahvistua. Täällä Galitsinilla oli semmoinen suunnitelma, että se hyökkää tuonne Ahvenanmaalle ja hän ei halunnut, että Ruotsi-Suomen joukot täältä käsin voisi sitten hyökätä ja estää tämä operaatio. Niin tällainen paikka täällä ja aika kaukana asutuksesta. Lähimmät talot on muutaman kilometrin päässä. Ja tämmönen piilopaikka täällä, ja ei se kivaa ole ollut, kun päiväkausia pitänyt olla. Ja kun kuultiin, että naapurikylään oli kasakat tullut ryöstelemään ja polttamaan taloja, niin siinä sitten tuli hätä ja pakattiin kamat ja lähdettiin metsäpirtteihin ja tämmöisiin paikkoihin piilottelemaan. Tuossa on suuri siirtolohkare. Ja kyllähän täällä metsissä ihmiset pärjätteli sitten, kun se oli helmikuuta kun se Napuen taistelu käytiin, ja sen jälkeen se alkoi se ryöstely täällä, ja se oli todellakin kauhea aikaa, että kyllä me saadaan kiitollisia olla Herralle, että saadaan rauhassa elää. Ja kun katsoo, että sotia on tänäkin päivänä Ukrainassa ja tuolla Lähi-idässä ja missä milloinkin, niin se on, kun Raamattu sanoo, että maailma on paha vallassa. Ja tämmönen tarina tällä kertaa.